Teknologiajätti Apple julkisti eilen uusia tuotteitaan ja sai niillä aikaan melkoisen mediakohunkin. Hyvää huomenta, Ossi Mäntylahti. Hyvää huomenta. Seuraat intohimoisesti tietotekniikkaa ja kirjoitat alan lehtiin kolumneja aiheesta. Ihan lyhyt kommentti tähän alkuun. Millä mielin seurasit eilistä lanseerausta? Se, mitä Applen puhelimessa tapahtui, niin se ei ole sitä varmaan yllättänyt ketään. Että sieltä tuli vähän isompi näyttö, sieltä tuli vähän isompi, vähän nopeampi prosessori, vähän erilaiset muistia ja sitten tuli tämä niin kuin fablettimalli. Se oli oikeastaan, se oli tylsää, se oli odotettava. Oli siellä pari niin kuin mielenkiintoista uutuuttakin. Käydään katsomassa, minkälaisia puhelimia suomalaisilla oli taskuissaan, kun eilen heitä tapasimme Helsingin kaduilla. Onko tuohon jotain ominaisuuksia, mitä te kaipaisitte vielä? No, tällä hetkellä ei oikeastaan muuta kuin se, että tietenkin innostuneena seuraa sukulaisten ja kavereiden sitä hippasupuhelinta, josta vois niin kuin saada ne toiminnat, vois lukea kaiken maailman lehdet, mutta niin kuin mulla nytkin tässä on paperilehti, niin nautin siitä paljon enemmän. Tämä on tällainen iPhone 5S, eli se nyt tämä uusin iPhone-malli. Mitkä sitä on käytetyimpiä sovelluksia? No, omalla kohdalla kaikki tuollaiset sosiaalisen median palvelut varmaan, että Instagram ja Facebook ja sun muita. Tämmönen löytyy S4, kun tää on Samsungin. Meneekö näitä älypuhelimien hinnat liian suuriksi? No menee, ihan liian kalliita. Kun se ostaa kerran, niin se kestää vähän pidempään, että tietenkin on huomannut, että monet haluaa säästää siinä, mutta ne sitten vaihtaa useammista puhelinta, niin ei haittaa itseään. Mikä olisi sopiva hinta? Semmonen pari sataa maksimissa, mieluummin vähemmän. Pärjääkö sillä edelleen? No tällä pärjää hyvin, koska meillä on iPadit sitten kotona kuin vaimolla ja mulla, mitä me käytetään taas tähän muuhun. Tietojen käsittelyä, Helsingin Sanomat ja tämmöiset kaikki luetaan edellisesti siinä. Onko suunnitelmissa ollut älypuhelimen hankkimista? No, suunnitelmissa on ollut kyllä just iPadin tää kännykkä jossain vaiheessa, mutta nämä tuntuu vielä toimivan. Siinä kävi ilmi, että suomalaisilla on taskussaan simpukkapuhelimia edelleen ja Apple haluaa tarjota yhä parempaa suorituskykyä, niin kohtaako Apple kuluttajat? No kyllä se on sen verran suosittu puhelin ollut, että kyllä se kohtaa. Mä oikeastaan nostin kaksi tällaista uutuutta, mitä Apple teki eilen, millä oikeasti on niin kuin merkitystä ihan tavalliselle kansalaiselle. Ja ensimmäinen näistä on tämä lähimaksaminen. Niin mitä siinä, mistä siinä käytännössä on kyse? Apple haluaa tarjota mahdollisuuden maksaa puhelimella. Joo, eli lähimaksaminen tarkoittaa sitä, että meillä on kaupassa, meillä on nykyään Suomessa osa niin kuin taasia lähimaksupäätteitä. Eli se tarkoittaa sitä, että sä voit ostaa Elisalta tai DNAlta tällaisen lähimaksukortin tai sitten saada pankeista. Ja sitten sä näytät sitä korttia tuolle maksupäätteelle ja sitten sulta velotetaan tililtä tai luottokortilta rahaa. Mutta mikä tässä, jos niin kuin kuvasitkin, niin Suomessakin tällainen teknologia on jo olemassa. Mitä Apple teki nyt toisin laittaessaan sen puhelin? No siinä on oleellisi juttu tässä on se, että, niin kuin, että sinne ei viedä sitä korttia tai tarraa, vaan siihen viedään se itse puhelin ja sitten se maksutapahtuma hyväksytään siinä puhelimella. Ja tämä on mun mielestä kaikkein merkittävin juttu tässä. Väännetään vielä rautalangasta. Jatkossa kuluttaja, jos haluaa käyttää tätä Applen tarjoamaa sovellusta, mahdollisuutta, niin hän ei tarvitse pankkikorttia, hän voi maksaa ostoksensa puhelimella, mutta kuinka turvallisena pidät tuollaista järjestelmää? Kyllä mä pidän sitä aika turvallisena. Se on itse asiassa, Nixuhan teki tästä niin kuin viime vuonna, nosti esille tämän, että näillä pelkillä korteilla maksaisi, niin siinä se on huomattavasti turvattomampaa kuin se, että pistetään se puhelin siihen. No, siinä on sellaisia teknisiä syitä, että tämä maksutapahtuma itsessään voi olla niin kuin se on vain sellainen, että se on kertakäyttöinen. No maksamisessa ylipäätään ihmisiä kiinnostaa helppous. Näetkö, että tällainen Applen tuoma maksujärjestelmä, että siitä voisi tulla ihan maailmanlaajuinen? Kyllä mä näen. Mä uskon, että Apple on sen verran iso valmistaja ja Applen käyttäjälle yleensä on paljon rahaa. Pakko olla, kun laitteet maksaa sen verran, mitä maksaa. Niin Applella on oikeasti voimaa niin kuin neuvotella tällaisten maksuvälittäjän tahojen kanssa sillä tavalla, että tästä saadaan oikeasti mainstream-tekniikkaa. Kyllä mä uskon, että tämä on niin kuin merkittävä tekijä siihen, että me saadaan ylipäätään tällaista lähimaksamista tulemaan laajempaa yleisön käyttöä.
Eilen tuollainen palvelu siis lanseerattiin ja siitä kerrottiin ensimmäistä kertaa suurelle yleisölle. Mitä näet, milloin ensimmäistä kertaa ihmiset todellisuudessa maksavat näillä puhelimilla? Varmaan siinä vaiheessa, kun näitä iPhoneja niin kun tulee, niin sitten joillain markkinoilla ruvetaan maksamaan niille jo. Suomessa mä odottaisin oikeastaan niin kun sitä, mitä tapahtuu niin kun erilaisissa kansainvälisissä kauppaketjuissa. Nythän meillä on tätä omaa suomalaista lähimaksamista, mutta se pitäisi olla oikeastaan tämä yhteensopiva tämän Apple-systeemin kanssa. Ennen kuin Sivassa ja Prismassa voi maksaa Applen puhelimen, siinä varmasti menee pitkälle 2015 puolelle, mutta mä todellakin toivon, että nämä kauppaketjut lähtee siihen mukaan. Ja onko niin, että kyetäkseen maksamaan omalla puhelimella pitää myös ostaa tällainen uusi puhelin, jonka Apple eilen lanseerasi? Joo, pitää ostaa niin kuin joku Applen puhelin tai sitten tällainen nokialainen, jossa tämä NFC-tekniikka eli lähimaksutekniikka on olemassa. Se olisi kaikkien etu, että tämä tekniikka niin kuin yleisesti nimenomaan näihin puhelimiin ja muihin laitteisiin. Ja kun Nokiallakin sellainen tekniikka jo on, niin kaivataan vaan lisää käyttäjiä, jotta niin kuin sen käyttäminen yleistyy. No tässähän tämä Apple niin kuin hyvä puoli just onkin. Eli Apple on osoittanut, että Apple pystyy popularisoimaan niin kuin ideoita, jotka muut on tehnyt jo aikanaan. Nokiallahan tämä NFC on ollut niin kuin jo iät ja ajat. Ja nyt Apple tulee oikeasti tästä hirveän perästä vasta, mutta mä uskon siihen, että Apple kykenee siihen, että ei popularisoi tämä tekniikka. Toinen, minkä Apple todennäköisesti kykenee popularisoimaan, on tämä uusi älykello, jonka he niin ikään julkistivat eilen. Mitä nostaisit tuosta kellosta? Mitä huomioita? No, sä oot ihan oikeasti. Tämä kello oli tällainen toinen niin kuin Applen innovaatio. Joka tuotiin eilen esille. Ja siinä merkittävin oikeastaan juttu on se, että se ylipäätään tuli. Tässäkään Apple ei ole ensimmäisenä. On Samsungia, on Pebble ja kaikkea muuta niin kuin älykellovalmistajia, mutta heidän tuotoksensa, varsinkin näillä aasialaisilla valmistajilla, ne on luokattoman huonoja. Haluatko sä ladata kelluasi kerran päivässä? En usko. Aivan. No, yksittäinen ominaisuus tästä kellosta, mikä vakuutti sinut, onko se esimerkiksi sen kyky mitata pulssia, tällaiset sensorit vai mitä? Joo, siinä on oikeastaan kaksi mielenkiintoista juttua. Ensinnäkin siinä on just tämä, että siinä on niin kuin sykemittari ja siinä on kiihtyvyysanturit ja sun muita vastaavia, jotka niin kuin lukee ihmiskehoa. Että se siis niin kuin, mitä ilmeisimmin on pois päältä, kunnes sä nostat kättä näin ja rupeat katsoa kelloa. Se vaikutti ihan mielenkiintoista ominaisuudelta. Sitten toinen, mikä itse asiassa oli tosi vaikuttava alusta, niin oli se käyttöliittymä. Et siinä Apple niin oikeasti pystyi innovoimaan ja esittämään jotain uutta jälleen pitkästä aikaa. Kiitos, jäämme seuraamaan mielenkiinnolla, milloin tuotteita mahdollisesti saadaan Suomesta ja miten esimerkiksi maksujärjestelmä maailmassa paikkaansa löytää vai löytääkö se. Lyhyen tauon jälkeen tämän studion puolella mitataan tuollaisen terveysteknologian avulla muun muassa stressitasoja. Kiitos. Kiitoksia.